Ei muuta kuin morjesta vaan uuden videon pariin. Ja tässä videossa tämmöisellä sinemaattisella kuvakulmalla höystettynä minä tulen esittelemään juuri teikäläiselle minun niin sanotun kahden muovilaatikon vaappuverstaan. Tervetuloa videon pariin! Joo, pahoittelut nyt tosiaan siitä, että meillä on tämmönen hyvinkin hankala kuvakulma, mutta tää oli ainoa mahdollinen vaihtoehto tähän. Pidemmittä puhetta, mennään itse asiaan. Ja aloitetaan tästä vasemmanpuoleisesta laatikosta. Minun vasen, sinun oikea. Näihin kahteen laatikkoon on siis mahdutettu käytännössä kaikki, mitä minä tarvitsen vaapun tekoon. Kaikki välttämättömimmät asiat. Ja aloitellaan tästä näin. Nämä on ihan satunnaisessa järjestyksessä. Mä tulen vaan kertomaan, että mitä tätä löytyy. Tässä on leuku. Tällä ei tee vaapun teossa yhtään mitään. Ja eri keepperi. Tämä tulee olemaan mielenkiintoinen video. Ei, kyllä mä tuun kertoa muutenkin yleisestikin siitä, että miten niinku tavallaan pensseleitä. Että mitä kaikkea tavallaan välttämättömimmillään tarvitsee, jos haluaa vaapuntekoa aloittaa. Ja onko niinku mahdollista tällä tavalla kerrostaloasunnossa valmistaa vaappuja. Tai vie heitä yleensäkin. Siinä on vähän hiomapaperia. Nää nyt vähän menee levälleen. Mä yritän jonkunnäköisen kontrollin pitää. Tossa on lisää tämmöisiä tupsutin pensseleitä. Tai enää pensseleitä. Mä en tiedä, miksi näitä kutsutaan, mutta tämmöisiä, millä voi töpötellä. Sitten on noita hauenleukkoja. Nää on oikein loistavia dippailuun. Älkää kysykö, milloin tulee vaapun dippailuvideo. Ei oo tulossa. Ei oo tulossa. Tossa on vielä pensseleitä lisää. Otetaan ne pois tuosta pyörimästä. Siellä on noita, mitä voin demotakin näyttää tuossa. Mä oon noita hauenleukoja käyttänyt, niin mä teen niistä tällaisia. Toivottavasti toi ei ole ylivalottunut. No, kyllä se varmaan näkyy. Eli rautalankaa on laitettu tohon ja sit sillä pystyy niin kun tohon laittamaan ton runkolangasta kiiton vaapun tohon hauenleukaan ja sit sitä voi lakkailla. Sitten löytyy tää tärkeistä tärkein. Tämmönen ruuvipenkki. Tän voi kierrittää mihin tahansa pöytään. Ja ihan siis perus, ei mikään ihmeellinen. Mattoveitsi. Se on yksi olennaisimmista työkaluista kaiken näköisessä nikkaroinnissa yleensäkin. Ja varateriä siihen. Lisää puristimia. Itse asiassa ei hauelle ole vaan puristimia. Näitä tarvii tosi paljon. Esimerkiksi jos jotain liimauksia haluaa tehdä tai sitten jos haluaa käyttää vaikka jotain tyllikuvioa maalauksessa, niin noilla saa sen puristettua paikalleen. Sitten on pienet kynsisakset, parit pihdit, sivuleikkurit ja tuommoista. Toinen mattoveitsi. Tästä pienestä boksista löytyy, nämä aina levällään. Täältä löytyy tämmönen kirurgin veitsisetti, skalpelli. Vaihtoteriä. Tämmösiä pieniä, vähän niinku pieni mattoveitsi settisysteemi. No on ihan jees. Sitten yksi olennaisimmista asioista. Eli rautasahan terä. Tää on kaikista näppärin, kun tehdään runkolangan uraa, kun tehdään uintilevyn uraa. Nimenomaan pelkästään tää terä. Ei tarvii sitä sahaa, vaan tää tämmönen ohut terä. Se on kaikista paras siinä. Sitten on noita hillopurkkien tiivisteitä. Ehkä saatat tietääkin miksi, minä kohta näytän mulla. Me meinaan lakat noissa tommosissa hillopurkeissa. Sitten on tämmöisessä karkkipurkissa maaleja. Kaiken näköisiä. Noi on cap-maaleja, no mitä mä itse käytän. Ne voi käyttää mitä tahansa maaleja. Sitten vaan pitää huolen siitä, että jos käytät liuotinohjelmaisia maaleja, niin sit niitä ei voi sotkea veden kanssa ja tälleen näin puhdistat ruiskun sitä liuottimilla. Sitten on tämmönen juotosteline. Tää on hyvä apuväline, kun teet silmiä tai maalailet, mitä tahansa.
tai hyvin jämäkkä, kun tää on painava jalka, tuohon saa vaapun noista tuohon väliin. Se on erittäin jees. Täältä löytyy näitä pienoisviiloja. Tämmösiä erittäin pieniä viiloja, millä pystyy tekemään sitä sun toista. Nää ei ole niin olennaisia tuota vaapun teossa, mutta puukon teossa erittäin olennaisia. Sitten löytyy epoksiliimaa. Aralditeä. Ei ole maksettu mainos, mutta olen itse käyttänyt araldiittiä. Ja sitten on jotain pikaliimaa, jolla niinkään ei vaapun teossa tee juuri mitään, mutta sitä nyt jostain syystä muuta löytyy. Sitten on hiekkaa. Sitten tästä boksista multa löytyy näitä pinnotemateriaaleja, tuolla on myös balsaviilua. En itse juurikaan käytä tätä, mutta täältä löytyy erilaisia tyllikuvioita. Esimerkiksi tää on lasikuitumattoa, jolla tulee hauska sen sähköinen kuvio siihen. Sitten tulee näillä meikkimaskeeraussienillä. Näillä mä maalasin sen yhden vaapun, sen, mitä mä käytin siinä Vintage Retro-uisteluvideossa, joka sitten jäi sinne järveen. Niin näillä tupsuttelemalla mä maalasin sen. Eli tämmösiä, niin kun näitä saa jostain sittarista varmaan sieltä meikkiosastolta. Noilla on hyvä tupsutella menemään. Ja sitten löytyy tämmöstä. Sitten kun nää ei nyt oikeesti näy varmaan tuossa. Mä en tiedä, onko se skarppin. Ammattimaista tubetusta. Mitä mieltä olet tästä sisällön laadusta? Onko nyt kultaista sisältöä? Laita alle kommentti. Jos tää on sun mielestä mun paras YouTube-video, niin laita alas kommentti. Onko ihan paska? Joo, tommosia. Tuolla pystyy raitoja vetelemaan tuonne sapluuna. Sitten on näitä erilaisia tyllejä. No, pohjalla löytyy surunauhaa. Ja tuolla on pieniä nippusiteitä. Sitten tästä boksista löytyy teippejä. Hologrammiteippejä. Erilaisia tommosia pinnotemateriaaleja ja maalaustarvikkeita on siinä. Sitten täällä on muutama juotostelinen lisää. Otetaan ne tosta tieltä pois. Ja niiden alta sitten löytyy. No täällä on itse asiassa yksi, mikä esitellään. Tätä mä etiskelin tuossa kesällä, mutta en löytänyt. Löysin sitten muuton yhteydessä. Eli tämmönen balsapalkki. Balsa on kaikista paras materiaali vaapun veistämiseen siihen vaappumateriaaliksi, koska tää on niin kiva, helppo veistää. Tää ei paina mitään. Tää on ihan tämmöstä niin kuin. Tää on vähän niinku styroksia. Tää on niin tämmöstä kevyttä. Tällä voi niinku. Ei satu, ei tunnu missään. Kyllä se vähän tuntuu. Joo. Balsa. Sitten valkoista probionaattia. Probionaattirouhetta. Tämä liuotetaan tuohon tinneriin. Ja sit kun se liuotetaan tinneriin, niin sit saadaan tämmöstä möniä. Tämä on herkästi palavaa, herkästi syttyvää vaarallista ainetta, kuten kaikki nämä lakat, joten näiden kanssa täytyy olla todella varovainen. Näiden kanssa saa helposti aikaan tulipalon. Eli kun näitä käsitellään, niin aina pidetään huoli siitä, että ei ole mitään avotulta missään. Nämä höyrystyy ilmaan myös, ja se ilma, se höyrykin pelkästään tyyliin räjähtää. Se sytytät vaikka sytkäriä siinä höyryssä, niin se ei seuraa hyvää. Eli näiden kanssa täytyy olla todella, todella varovainen, etenkin kun tässäkin, kun ollaan nyt kerrostaloasunnossa, niin tää on semmonen systeemi, että näiden kanssa tosiaan täytyy olla erittäin äärimmäisen varovainen. Mutta tätä käytetään jo joka tapauksessa, tai itse käytän pohjalakkaukseen. Mä tykkään tästä valkoisesta probionaatista, koska tää on erittäin semmonen hyvä tavara tasoittaa se aihion pinta. Eli esimerkiksi kun epoksiliimalla liimataan se runkolanka sinne, niin siihen ei tarvi laittaa siihen runkolangan uraan mitään balsaviilua tai täyttää sitä sillä liimalla tai mitään, koska sitten kun sä rupeat dippailemaan sitä tänne paksuun jöötiin, niin se tasoittuu kyllä se ura siitä, tää lakka pitää sitä huolen. Ja sitten kun se pohjalakkaus on valmis, niin meillä on valmiiksi siinä valkoinen pohjamaali ikään kuin siinä vaapussa, minkä takia sitä on sitten helppo lähteä siitä maalailemaan. Sitten mulla on pintalakaksi käplakkaa tässä näin, ihan peruskirkasta käplakkaa. Ja siellä on kirkasta probionaattia, ei se nyt niin kirkasta, että tää on niin vanha purkki, mutta kuitenkin kirkasta probionaattia. Se on ihan tarkoituksella tämmöstä hyvin paksua, koska tällä mä liimailen uintilevyt kiinni sitten vaappuihin. Eli tää
on mulla ikään kuin liimana. Ja täällä tosiaan näkyy sitten näitä mehupurkin tiivisteitä. Eli mulla on niitä varalla tuossa sitten, kuten aiemmin näytin, niin voin vaihtaa, jos tulee tarvetta. Ja tossa mulla on myös LV1:stä yksi purkki. Mä en nykyisin, onko se vielä? Kyllä se vielä on, vaikka se on noin, vaikka se on 2017 avattu, niin se on silti vielä käyttökelpoista, uskomatonta. Mä en nykyisin ole tätä enää käyttänyt, mä käytin tätä kyllä pitkään. Et mulla on siitä vähän silleen mixed feelings, niin kuin kansainvälisesti ilmaistuna. Se on kirkasta probionaattia ja sitten näytän vielä, täällä on vielä yksi objekti. Eli tää lyijylevy, mitä mä oon käyttänyt painotuksessa. Lyijy on tosi vaarallinen, se on ihan ympäristömyrkky. Mä en tiedä, onko nykyisin saatavilla vaapuvalmistukseen mitään alternatiivista, vaihtoehtoista painotusmateriaalia, mutta koska mä tosiaan aikanaan lunastin itselleni paljon tätä lyijyä, niin mä oon tässä pysytellyt, koska mulla sitä niin kuin tosiaan on, mä en oo ostanut sitä sitten koskaan lisää. Tää tämmönen, tämänkin, kun mulla on tätä vielä paljon enemmän, mutta siis tämä, mikä mulla on täällä näin, niin tämä yksi siivu riittää niin kuin 80 vuodeksi mun käyttöön pelkästään, ja mulla on tätä vielä 10 kertaa enemmän. Mä otan tätä lyijyä tosiaan sieltä, että mä niin kuin painotan, kun siis litistän sen vasaralla yleensä, leikkaan tuollaisen siivun, litistän sen, ja sit mä piirrän siihen tuollaisella mattoveitsellä, mallailen siitä niitä semmoisia siivuja ja ujutan niitä sinne runkolangan uraan. Ja tosiaan lyijyä ei saisi käsitellä paljain käsin, se imeytyy sun sormien kautta sun hermostoon ja aiheuttaa kaiken näköistä kivaa pidemmällä aikavälillä, niin suosittelen niin kuin välttämään lyijyn käyttöä, jos sille on joku niin kuin vaihtoehtoinen ratkaisu nykyisin löydetty silloin, kun itse aloittelin vaapuntekoa, niin mistään muusta ei puhuttu kuin lyijystä, niin se on se, missä minä olen pysytellyt. Sitten mennään tähän toiseen laatikkoon. Tää on vähän nopeammin läpikäyty. Tässä on maaleja lisää ja täällä on, no mä en viittynyt ottaa sitä pois, kun se on hienosti mallailtu sinne, mutta siellä mulla on tommonen kaasunaamari. Nimenomaan ei mikään semmonen pölymaski, vaan semmonen, missä on noi filterit, semmoset kunnon. Niin se on olennainen tossa vaappumaalailussa. Sitten mennään tähän toiseen. Täällä näin. Tässä mulla löytyy runkolangat ja no, poranteriä. Näillä mä teen, ja noita tulitikkuja, näillä mä teen noi silmät. Niin kun tökkään vaan maaliin ja tökkään siihen. Sitten siellä on noita lenkkejä, noita koukkulenkkejä, jerkkeihin lähinnä. Siinä on, onks tää nyt polypropyeeri, mikä hitto tää muovi nyt on. No, kuitenkin sitä muovia, mistä uintilevyt yleensä tehdään, niin jonkun verran mä yleensä käytän valmiita uintilevyjä. Räminä kuulia. Nää on ihan hauskoja, mutta sinänsä ihan turhia. Täällä on nää pari jerkkiä, jotka mulla on vielä kesken. Nää pitäisi hoitaa loppuun. Näissä on siis tosiaan taimenen nahalla pinnotettuja. Nää pitäisi tehdä valmiiksi. Mun oli tarkoitus haukihaasteeseen nää saada, mutta en ehtinyt. Ja sitten täällä on aihioita, kuten tää pallopää. Täällä on pallopäätä T60. Sitten on näitä tikkuja, varmaan 100 kappaletta vielä. Ja syvää uintilappuja. Rupesin muuten pohtimaan, että missä hemmetissä mulla on noin uintilevyt ja koukut. Näin, hyvä minä. Onkohan mä onnistunut hukkaamaan ne muutossa nyt? Uintilevyt ja koukut. Koska ne ei niin kuin tässä kyllä ole. Ei sitten millään. Täällä on vielä muovipussi, mutta täällä on puukkovälineitä, täällä on visakoivua ja poronsarveja, vai onko tää hirveän sarveja? No. Oli mitä oli, se ei kuulu tähän. Sitten täällä on mun itse tekemä tämmönen vähän niinku vieherrasia. Siinä on lohi. Sillä on lovi tuolla, niin se on lohi. Lohella on lovi. Sitten kun tämä avataan, niin sieltähän löytyy minun vieheitä ja perhoja. Tää on siis tää mun tekemä katkovaappu. Ei se siinä näy, koska me ollaan niin kaukana kamerasta, mutta se on ihan siisti. Mut varmaan ehkä huomasitkin, että mikä tästä puuttuu. Tästähän puuttuu siis kompressori ja kynäruisku.
ja saatat olla siellä, että mitä hemmettiä, eikö jokainen ammattimainen vaapuvalmistaja käytä kynäruiskua, niin ei välttämättä, ei välttämättä. Mutta löytyy kyllä kynäruisku ja löytyy kyllä kompressori, mutta mä sitä pitkään pohdin ja tulin sen tulokseen, että mä en aio niitä tänne kerrostalon ottaa. Se menee liian vaikeaksi, kun suihkutellaan sitä maalia, sitä tulee ilmaan, tarvitsisi olla suodatussysteemit, imurit ja sitten täytyisi olla tosiaan se kompressori, joka pitää ihan jäätävää mekkalaa. Ja sille täytyisi silloin rakentaa jonkun näköinen sellainen melutiivis juttu. On myöskin vaihtoehtoista ottaa esimerkiksi auton rengas, täyttää sitä ja sitten sen avulla maalata. Mutta mä en ole koskaan sitä kokeillut. Mun mielestä se ajatuksena on jo pelkästään niin jotenkin hankala, että mä oon ihan tyystin sen skipannut. Joten mä päätin, että mä otan ihan vaan maalit, mulla on pensseleitä, mulla on näitä tupsuttin juttuja ja sit mulla on folioita, niin mä aion tehdä ne vaaput, mitä mä täällä tuun tekemään, ihan vaan siis perinteiseen käsityyliin maalaten. Mun mielestä siinä on etuja enemmän kuin haittoja. Sillä saa enemmän niin kuin persoonallista ilmettä, koska lähes kaikki käyttää kynäruiskua. Kynäruisku ei millään lailla ole välttämätön näissä hommissa. Päinvastoin mun mielestä jopa tulee siistimpiä, kun ei käytä sitä kynäruiskua, vaan just niin kuin maalailee niin kuin kekseliäämillä keinoilla. Tulee hauskoja luukkeja niille vaapuille ja se kynäruisku on niin ongelmallinen viritys. Se vie niin paljon tilaa ja siinä on niin paljon asioita, mitä pitää ottaa huomioon. Toki nämä maalit siltikin höyrystyy ja lakat höyrystyy kuivuessaan sitten, kun vaappuja dippaillaan. Mä en ole sille vielä keksinyt ratkaisua. Mä oon pohtinut, että onko se ihan täysin laillista hoitaa se tuossa liesituulettimen alla. Jos joku tietää, että onko siinä jotain seikkoja, minkä takia se ei olisi fiksua tai laillista. Eli hoitaa lakkaa meidän liesituulettimen alla, laittaa liesituuletin täysille ja sitten siinä dippailla sillä tavalla, että höyryt lähtee siitä menee, niin kerro alle kommenttia. Koska se on tosi paha, että jos sä niitä dippailet ja laitat ne tuohon johonkin ikkunalaudalle kuivumaan, niin se höyrystyy ja ne liuottimet sitten on täällä kämpässä ja sit sä hengität niitä ja ne aiheuttaa kaiken näköistä dementiaa ja verenyskimistä ja puheen puuroutumista ja aivoverenvuotoa ja muuta pidemmän päälle, niin sellaista ei kannata harrastaa ollenkaan. Mutta tässä tämä jotakuinkin oli, tästä ainoastaan puuttuu ne uintilevyt ja koukut ja uistinrenkaat. Mä en tiedä, että missä hemmetissä ne on. Täytyy selvittää, koska kyllä ne jossain täytyisi olla. Mä luulin, että ne olisi ollut täällä. Mutta siis todellakin on täysin mahdollista luoda vaappuverstas kerrostaloon. Näin helposti se onnistuu. Sitten vaan tarvitaan joku taso, jossa voidaan näperellä. Kiitos, jos jaksoit katsella videon loppuun asti. Nähdään ensi videon parissa. Se on moro. Ja nyt mun pitää jotenkin pakatakin nämä tavarat vielä takaisin näihin Tetris alkakoon. Jee. Mitenköhän nää nyt oli täällä? Tää oli niin semmoista millin viilausta, että nää saatiin tänne.